Onko valmista? Kyllä, ole hyvä. Mehän tää mennyt sinne päin kässä. No täällä on asetukset ihan päin. Ottakaa nyt hetkonen. Hei, mikä tässä on? Vehkeet. Mua menee helmat näitten kanssa. Hei, liekä. Pitääks tää niinku onnistua, vaikka tää jotain videoa? Tässä ei pidä. No kun miksi mä äsken onnistun tässä? Tuohan on väärinpäin tässä. Tää pinssi? No, ei. Ei varmaan oo. Niin. No ei tämäkään. No sieltä 200 ensimmäistä saa tulla tekemään omaa pinssinsä. Ne homma. Täällä irti on tänne ruuveen. Meillä on valmista. Näin. Nyt. 200 ensimmäiselle tämmönen hieno meikäläisen tekemä Savonvalleen pinssi. Niinpä, käykää shoppailemaan meidän kaupasta ja suutte olla yhtä tyylikkäitä kuin mä. Laadukkaita fanikamoja lapsille, aikuisille, koko perheelle. Käykää katsomaan.